No, mitä kai Seifrämi tytär tietää tähän asiaan? Kerro salamatta ja peittelemättä kaikki, mitä tiedät. Kerro vain, älä pelkä ollenkaan. No se nyt oli sillä lailla, jotta toissa iltana, kun tämä meidän Maija rupesi saarnaamaan sitä körtiuskoa, vaikka se muuten on niin kelvas ja taati ihminen ja niin kovin aimoinen. Mutta mikähän senkin on saanut siihen körtiuskoon villiintymähän. Niin kun se rupesi saarnaamaan, juuri ton pöydän ääressä se seisoi, kun se saarnasi. Ja silloin meidän isäntä kataantui ja löi nyrkkiä pöytähän ja se on, jotka tässä talossa ei saa körtiuskoa saarnata. Silloin mä jo ajattelin ja taisi jo sanoakin Saltulle, että mitähän tästä oikein tuloo. Mutta eihän tämä kuule asiaan. Eikös? No mutta silloinhan se Anttikin suuttui Maijahan, kun ne ovat tulleet meinissä yhteenminä, mutta Maija on odottanut sitä, kun Antti pääsee vapaaksi linnasta. Ja silloin se Antti suuttui Maijahan, kun se rupesi saarnaamaan ja sanoi, että älä häpäise itseäsi ihmisten kuule. Joo, niin se sanoi. Mä kuulin se itse omilla korvilla, niin mä seisoo silloin tossa noin. Ja silloin isäntä sanoi, että huomenna pidetään Harrissa hyppytettyvät kyllä, että pääse pitämään Harrivekä körttiläisenä. Vaikka isäntä kyllä sanoi tämän sen vuoksi, kun Harrista ei ole mies muistiin hyventy. Ja silloin isäntä oli niin kärmyisissä Maijan tähden. Ja silloin mä sanoin Saltulle, että panepas merkillä ja sanoi mun sanolle, että niistä hyppystä ei hyvää seuraa. Ja eikös niin käytettiin? Mutta... Niin. Ja kun se Karjanmaan köystyhytäkäs tuli kaikkien niiden häijyensä kanssa. Ja kun ne häijyt olivat tietää tuolta aukaa, nyt ääni kuuluu. Niin silloin mä sanoin, että katsos nyt tää taas tuolla murhia. Johan mä sanoin, että hyppystä ei hyvää seuraa. Ja sitten mä sanoin vielä Saltulle tällä miesten miesten joukkoon, että tällä sua jalkoissa, kun ne häijyt ovat niin kuin riskiä miehiä. Ja me Saltu on niin kuin verkkoita, se oikein mestäkätä niin käynyt, kun niitä on mun kilsukaan vähän. Ja sitten mä sanon, että olispa nyt halteesmaani, joka on kaikin puolin niin kelvas ja reelu, niin olispa nyt halteesmaani ottamassa kiinni nuo häijyt, jotka kulkevat pitkin pitää roivasta ja tekevät kiusaa ja liiviskattia jokaiselle. Nyt vaikka pihalle! No mutta herra valteesmanni, korkea laki ja oikeus. Mä tahtoisin saada päiväpalkkani. Mä oon köyhä ihminen valtuskinut ja jo vaivaamaan, eikä Saltukaan antu enää paljon tuota päivää. No ei mun ei käytäkään päivälli pihaajasta. Päiväpalkka, päiväpalkka! No korkea oikeus, kun Hei Helkari, kylläpä oli hirveä suu. Selkään se olisi tarvinnut, mutta eihän sitä viitsi vanhaa nakkan koskea. Herra Valteesmanni, mitä minä kirjoitan? Kestäkö? Et ole aivan hullu. Ei saa mitään selvää. Hullu.